15. päivä. Siitä on tehty biisejä. Siitä on sanontoja. Mutta miltä se näyttää tänä päivänä? Nimittäin biiseiltä. Ja miksei sanotuksiltakin nimittäin. Lämpimästi tervetuloa uuden videon pariin. Nyt on 15. päivä. Ei nyt, vaan 15. Ei nyt, eikä 15. Nyt, eikä 15. päivä. Tänään tehdään semmoinen pikkuinen juttu, mikä on kivaa, puuhaa, inspiroivaa. Nimittäin käydään läpi mun levykokoelma. Katsotaan, mitä sieltä löytyy. Ehkä sieltä nähdään pientä musikaalista historiaani. Miten olen päättynyt tähän musiikkimakuun tähän päivään 15. päivään. Joka ei kyllä saapunut painajaisineen, että kiitos siitä. Kiitos. Katsotaas. No niin, tervetuloa seuraamaan katsomaan minun levykokoelmaani. Nämä on nyt jäänyt sitten vuosien varrella tälleen minun haltuun. Niitä 10 pitäisi valita näistä kaikista levyistä, mitkä laitetaan tänne tällaiseen, mitä voisit kuunnella lisää. Mä toin tämän mankan tänne keittiöön, mutta nyt täällä on hyvä kuunnella. Pitää pieni music station täällä. Niin sit niinku ois kiva saada siihen viereen tää ja siihen 10 näistä. Tässä vaiheessa voit itse katsoa näistä ja kommentoida, mitkä 10 valitsin sit. Katsotaan, mitä täällä on. Katsotaan vähän lähemmin. Eli ensimmäiseksi pistää silmää tää, mitä nyt kuunnellaan. Niin tää levy. Tässähän on siis tosiaan tässä levyssä. Siis tämähän täällä pistää eniten tietysti silmää. No mut tässä on 2 levyä. Nyt kuunnellaan tätä Miley Cyrusin ihan ekaa levyä. Ihan ekaa omalla nimelläänsä tehtyä levyä. Niin lähdetäänkö vaikka, missä lähettäis katsoa näitä levyjä? Lähdetään nyt sit sieltä. Eli Honeymoon täynnä. And Miley Cyrus. Se on ostettu losista. Mut mä en nyt ala kertoa varmaan syvempiä tarinoita näistä levyistä. Tässä voisi kyllä vähän niin kuin miettiä tätä mun musiikkimaan historiaa. Tai sitten vaikka katsotaan, mitä näistä valittaisi. Christina Aguilera, Keeps Getting Better. Eli tässä on niin kuin Christina Aguileran kaikki hittibiisit, mitä on silloin, kun tämä levy on tullut, niin ollut. Tämä voisi olla yksi, koska en kun mä olisin saanut tämän joululahjaksi tai ostanut tämän joskus joulun aikoihin. Niin mä oon kuunnellut tätä aika paljon. Tämä on ehkä yksi vaihtoehto. Tämä myös, Miley Cyrus. Let's ihan vaan, sanotaan nyt ihan vaan suoraan, että ne 2 menee. Katsotaan. Sitten pariisilaista musiikkia, tällaista kahvilamusaa. Tää on aika hyvä, jos haluaa vaan semmosen tunnelman. Let's have a little break. Pieni tauko tästä kaikesta levyjen analysoimisessa sitten. Akku meinaa loppu. Tehdäänpäs ihan nopeasti tää valinta, kun akku ei oo kauhean paljon. Jos haluat auttaa mun tässä valinnassa, niin koeta lähettää mulle nyt hyviä niin itsevarmoja viboja, että mitä katsii valita. Varmat valinnat. Älkää ihmetelkö. Mulla saattaa olla hyvinkin erikoisia nämä valinnat, että esim. Nää. Vois kuvitella, että mä valitsen tosta nyt vaikka tälleen Lana Del Rey ja Bob Marley. No en mä oikein tiedä. Mä ainakin valitsen tän. Nimittäin musiikkiluokkien levy. Nää on siis, ajatellaan nyt tälleen joulun aikoihin, mitä mä haluan kuunnella niin kuin loppuvuotta varten vaikka. Silleen, siihen, niin kuin siihen aikoihin, tähän aikoihin. Gwen Stefani, sen mä haluan. Yes. Ja tän joululauluhommana mä haluan. Tän mä sanoin, että mä haluun, vai sanoinko mä näistä kummastakin? Katsotaan kohta. Nyt olisi vielä 7, minkä voi ottaa. Tois kiva ehkä tää Peppi Pitkä Tossu, mut mä en tiedä oikein, kun tää on niinku tarina. Niin mä en ehkä, toisaalta se voisi olla kyllä ihan kivakin. En mä oikein ehkä halua sitä valita. Näissä, nää on niinku hyviä, mut mä en oikeastaan osais sanoa, että mikä olisi näistä silleen. 1 tai 2, minkä valitsis. Siis katsotaan tältä toiselta puolelta. Okei. Joo, eli näistä. Mä en kommentoi mitään, mä vaan valitsen. No okei, mä kommentoin. Mä oon totally fanittanut tätä 12-vuotiaan ja laulannut näitä biisejä, näitä on kiva laulaa, niin laitetaan. Sit jostain syystä tää BMP, niinku tää jostain syystä nyt puhuttelee mulle. Ja netkin on ollut kiva laulaa. Laitetaan tää. Niinku Bob Marley, musta tuntuu, että mä, niinku tässä on monta sen levyä, mutta mä en tiedä oikein, että mä nyt kyllä varma. Pitää olla ihan varma. Tää on jotenkin puhutellut mulle tää Ari Koivusen, tietyt tää yksi biisi. Jostain syystä, siis mä rakastan tän Ari Koivusen ääntä, niin laitetaan se. Joo. Sehän on ihan mahtava. Suosittelen kaikille YouTubessa kuuntelemaan. Suosittelen kuuntelemaan tuon Ari Koivusen sen raskasta joulubiisin, mikä siellä on. Onko Sylviä joululaulu peräti? Taitaa olla. Beatles meinaa niinku kurkkaa täältä, että hei, pick me, I know you love me. Niin katsotaan, mitä tässä on. Jos tässä on Rocky. Hyvää huomenta, joulukalenteri. Nyt on päässyt päivän maagisimpaan hetkeen, nimittäin joulukalenterin avaamiseen. 15. päivä, 15. päivä. Tässähän se. Minä kävin äsken oikeasti tuolla pimeässä metsässä vaelluksella. Se oli oikein taianomainen hetki. Täällä minä käppäilin näin. Tuolta kävelin. Tolleen mä tein.
on kartta siis tosta mun lähimetsästä. Jos olette ihmetellyt, että mitähän tää kuvastaa. No niin. Se on levy. Tänään on ollut levyjen päivä todella. Kohta nähdään nimittäin, mikä levykokoelma tänne valikoitu. Mut sitä ennen katsotaan, mitä täältä löytyy. Niin röpät värit. Kerro kommentteihin, että mitä sun joulukalenterista tuli tänään. Onko sulla joulukalenteri? Jos on, niin mikä? Jos tuli? Jos oli joo, niin mikä sä olis halunnut, että sieltä olisi tullut? Jos saisi tulla ihan mitä vaan. Ihan mitä vaan. Tää levy on... Meidän vaan ottaa täysin. The cutest little chocolate bar. Näytelijänen luomusuklaa on saanut ystäväkseen ihastuttavan makean mansikan. Yksi levy pitää sisällään lähes 10% pakastekuivattua mansikkajauhetta, joka vastaa yli desilitran verran tuoreita mansikoita. Valmistamme suklaamme itse käsityönä aina alle 42 celsiusasteessa lämpötilassa, jolloin kaakaon tärkeät ravinteet säilyvät paremmin. Eiköhän jatketa tuonne kamarin puolelle. Minua odottaa siellä jo illallinen, joten taidan nautiskella tämän sitten illallisen päätteeksi. Eikä siinä vielä kaikki. Ei siinä vielä kaikki nimittäin. Mitä ihmettä päätyi tänne mun levykokoelmaan, mihin pystyy ottaa 10 levyä? No, aloitetaanko? Oletteko valmiita? Muistakaa sitten, että jokaisella on uniikki ja yksilöllinen maku, etkä sitä ei tarvitse niin kuin tuomita silleen, että koetaan niin kuin juhlistaa meidän eroavaisuuksia mieluummin kuin keskittyä. Tai juhlistaa, no, you know, that's real. Okay. Ensimmäisen Idolsin levy. Eli oliko se nyt sitten 2002 vuoden suurempi? 2003 Idols. Sitten Anna Abreu. Elikkä Idols levy sekin, mutta tai siis Idolsista tuttu. No, 2007. Hannah Montana, Miley Cyrus. Voi varmaan tässä vaiheessa ihmiset kyseenalaista, että mikähän toi musiikkimaku on. Mutta katsotaan nyt. Mulla on aika laaja, niin kuin oikeasti realistisesti. En tiedä yhtäkään musiikkimakua, mikä ei kävisi. Olen sanonut, että tällainen raskas, niin kuin, miksi sanotaan death metal, tai semmoinen niin karjunta-tyyppinen, niin kuin ei kävisi. Mutta miksei. Olen mä kuullut niitäkin ihan hyvin. 2007. The Beatles. Täällä on todella monet Beatlesin hyvät biisit. Jos voin yhtä suositella, niin toi Rocky Raccoon. Sen pitäisi olla kans täällä. Muistaakseen. Ja Blackbird. Jos haluaa Beatlesia kuunnella, muun muassa ne on nyt. Sitä vuotta ei taida lukea paikkaa. 96. Seuraava. Ari Koivunen. Omistettu kirjoitus jollekin, jota en saa selvää. Se valikoitu sieltä. Kirkas ääninen tyyppi. PMP. Kiitos mummi, kun ostitte levy mulle aikoinaan. Pitää antaa kreditti sinne, missä kuuluu. Sitten tietysti tämä, joka satuin kuuntelemaan ehkä tänään kokonaan läpi. Mä en niinku... Ei siitä sen enempää. Sitten... Joululauluja! 40 perinteistä joululaulua. Kaikki klassikot kahdella levyllä. Elikkä tässä on kaikki joululaulut, niin eiköhän muuta. Siitä muuta sitten. Sillä pärjätään varmaan joulun yli. Sitten vielä kaksi viimeistä Gwen Stefani. 2004. Ja viimeisimpänä, mutta ei vähäisimpänä. Ei koskaan mitään kohti laulun sinne ja Kuusankosken musiikkiluokat. Itsehän siis laulan täällä muutamalla biisillä. Parhaimpia on kyllä ehdottomasti nämä Sorry Not Sorry, mutta nämä yläasteen esittämät nämä tämmöiset oikein. Niin kuin ne sopii tähän vuoden aikaan itse asiassa tosi hyvin. Tämmöinen kuin Lumikorpien yö. Oikeasti mä tykkään. No, ei sitten sen enempää.